Se olisi syksyny. Ihmiset. Terveisiä täältä syksyisistä maisemista. Mä kävin tänään Rajatiedon messuilla ja nyt mä oon menossa kämpille tekemään ruokaa. Rajatiedon messuilla on ihan oikeasti hauskaa. Mut joo, tällä videolla mä haluun kertoa kahdesta asiasta, joista toinen koskee mun kanavalla kommentointia ja toinen koskee mun kanavan tulevaa uudelleenbrändäystä. Elikkä mä oon saanut kritiikkiä siitä, että minkä takia mä sanon, että mä haluan niin nostattaa keskustelua, mutta sit mä en kuitenkaan aina vastaa viesteihin. No, keskustelu ei tarkoita pelkästään multa katsojalle tai katsojalta mulle käytävää keskustelua, vaan myös katsojalta katsojalle käytävää keskustelua. Eli mun kanavalle saa ihan kaikki tulla kommentoimaan, myös sellaiset, ketkä on mun kanssa eri mieltä. Ja vaikka mä en kaikkiin kommentteihin aina vastaakaan, niin mä niinku annan väylän kaikenlaisille mielipiteille tulla julki. Ja mä tiedän, että mun kanavalla ja myös mun blogissa niin käy tosi paljon hiljaisia katsojia ja hiljaisia lukijoita, ketkä ei itse kommentoi yhtään mitään, mutta ne seuraa kyllä koko ajan kommentointia. Eli tällaiset ihmiset saattaa saada tosi paljon irti niin kaiken näköisistä näkökulmista, joita niin myös mun katsojat esittää mun kanavalla. Ja se syy, että minkä takia mä en oo aina mun kanavalla tai mun blogissa hirveän aktiivisesti kommentoimassa johtuu siitä, että mulle tulee nykyään niin paljon kommentteja, että mä en ihan oikeesti vaan niin voi jatkuvasti käyttää aikaa siihen, että mä käyn systemaattisesti kaikki kommentit läpi ja vastaan niihin jotakin. Että aina kun mä rupeen lukemaan kommentteja ja vastaamaan niihin, niin mulla menee siihen helposti joku 3 tuntia. Että mä en ihan oikeesti voi jatkuvasti käyttää näin paljon aikaa mun niin kun nettiasioihin, kun mä oon kuitenkin niin sairas ihminen. Eli mulla on siis psyykkisiä ongelmia ja fyysisiä ongelmia, ja mun täytyy keskittyä nyt ensisijaisesti hoitamaan niitä. Sen lisäksi mä oon päätoiminen opiskelija, ja sit mun vielä pitäisi käydä niin kuin töissäkin. Ja totta kai mä haluan välillä tehdä jotain ihan muuta kuin jotain niin kuin mun nettiasioihin liittyviä juttuja. Et mä haluan välillä harrastaa asioita, jotka ei liity millään tavalla niin kuin näihin asioihin, joita mä nyt käyn täällä netissä läpi. Mä haluun välillä vaan olla, niin kuin kattoo hömppää, kattoo leffoja, lukee kirjoja, juoda viinaa ja raapii jalkoväliä. Mä otan tästä lähtien mun kanavalla ja mun blogissa semmosen käytännön, että aina kun mä postaan jotain, niin mä luen kommentteja ja vastailen niihin 2 päivää sen postaamisen jälkeen. Ja sen jälkeen mä en enää lue niitä. Ja se johtuu siitä, että mä huomasin, että toi jatkuva kommentointiin niin syventyminen niin pahentaa mun dissosiatiivisia oireita. Että mä jotenkin niin uppoudun niin täysin niin miettimään sitä, että niin mitä se toinen yrittää mulle sanoa ja miksi ja mitä mä vastaan siihen. Että mä huomaan, että mä siis mietin noita asioita myös niin kuin silloinkin, kun mä niin en ole aktiivisesti netissä. Että hyvin kun mä lähden kaverin kanssa vaikka ulos tai jotain, niin siltikö mulla vaan niin koko ajan pyörii mielessä se, että mitähän se yksi tyyppi tarkoitti ja mitähän mun nyt vastaisi siihen, mitä. Että siis mun on välillä niin oikeasti tosi vaikea ymmärtää, että mitä kommentoijat yrittää sanoa mulle. Että niin jotkut ihmiset ajattelee näistä monista asioista niin hirveän eri tavalla kuin minä, että niin mä joudun ihan oikeasti kunnolla niin syvällisesti miettimään, että mitäs toinen yrittää sanoa ja mitä mä vastaan siihen. Niin tää jotenkin niinku laittaa mut niin ylikierroksille, että niinku mun dissosiaatiiviset oireet pahenee. Elikkä mä joudun nyt ihan niinku mun oman terveyden ja arjen sujumisen vuoksi niin pistämään tosi tiukan rajan siihen, että mä en ole jatkuvasti käytettävissä niin mun videoiden kommenttiboksissa tai mun blogin kommenttiboksissa. Et jos sulla on nyt jotain mielestäsi erittäin tärkeitä asiaa mulle, niin laita mulle sähköpostia. samettiorkidea@gmail.com. Sitten toinen asia, eli lähiaikoina mun kanava tulee uudelleen brändäytymään. Ja se johtui nyt siitä, että siis mun blogihan on mun pääalusta.
ja se on ollut linjoilla vuodesta 2014. Ja mä oon mun blogissa puhunut hyvin laajasti erilaisista asioista. Et siis mä en missään tapauksessa ole vaan joku niinku transblokkaaja, vaan mä oon puhunut mun blogissa myös niin kulttuurista, työelämästä, taloudesta, taiteesta, mun matkoista ulkomailla, mun harrastuksista, mun kiinnostuksen kohteista, mun kokemuksista, siitä, mitä mä koen ja miksi mä koen. Ja mä oon analysoinut siellä kaiken näköisiä niin sosiaalisia, yhteiskunnallisia ilmiöitä ja tällaista. Mutta tää kanava on nyt jotenkin jännästi niin päässyt keskittymään nyt vaan tähän transaiheeseen. Ja myös se tyyli, millä mä täällä puhun, eli niin kuin mitä mä puhun ja millä tyylillä mä puhun, niin se on jotenkin täällä kanavalla niin päässyt luisumaan mulle epätyypilliseksi. Ja mä en pidä siitä, että minkälainen mun kanavasta on tullut. Et mä aion nyt jatkossa niin yhtenäistää mun blogin ja kanavan sisältöä. Et mä haluun, että mun kanava on lähempänä nyt sitä mun blogia ja nimenomaan sitä niin mun blogin tyyliä. Elikkä, että se on niin kuin pohdiskeleva kanava, jossa pohditaan kaiken näköisiä ilmiöitä. Et ei vain tätä transasiaa. Ja mä oon nyt ihan varma, että täällä kanavalla on todella paljon semmosia tilaajia ja semmosia katsojia, jotka nyt tilaa mun kanavaa juuri siitä syystä, että mun sisältö on ollut tietynlaista. Elikkä nyt te kaikki tuutte todennäköisesti pettymään siihen, että minkälainen mun kanavasta tulee. Mut mun on nyt pakko tehdä tää tämmönen muutos, koska mä oon huomannut nyt tässä viime kuukausina, että koko tämä YouTube-maailma jotenkin on alkanut ahdistaa mua. Et mä oon nyt miettinyt tässä jo monet kerrat, että mä haluaisin vaan niin kun laittaa kokonaan netin kiinni. Että poistaa mun kaikki noi nettikanavat ja niin kun kadota kokonaan. Ja sitten kun mä rupesin miettimään, että no miksi mä oikeastaan ajattelen näin, koska mä oon aina niin kun tykännyt blokkaamisesta, niin se johtuu just siitä, että mun kanavan tyyli on jotenkin luisunut sellaiseksi, että mä en niin kun nauti siitä ollenkaan. Et maailma on kuitenkin tosi iso paikka, että maailmassa on paljon kivoja asioita, kiinnostavia asioita, hyviä asioita. Et mä oon kuitenkin niin kun, tosi kansainvälinen ihminen. Mä oon lähtökohtaisesti havainnoija. Eli mä oon semmoinen ihminen, joka on todella kiinnostunut maailman ilmiöistä ja ihmisten kokemuksista ja ihmisten ajatuksista. Sen takia mä olin tänään Rajatiedon messuillakin, koska mua niin kun kiinnostaa, niin kun aidosti kiinnostaa tutkia sitä, että millä eri tavoilla ihmiset voi ajatella ja, tai kokea, ja että miksi he ajattelee ja kokee niin kuin ne ajattelee ja kokee. Et mähän siis jo pari vuotta sitten totesin, että politiikka on ihan perseestä. Et mä oon aikoinaan ollut aktiivinen poliittisessa piireissä, mutta mä tein jo pari vuotta sitten päätöksen lähteä sieltä kokonaan. Et nykyään mä oon poliittisesti sitoutumaton. Et mä en vaan jaksa politiikkaa. Et politiikka on jotenkin semmoinen energiasyöppö. Et se on tosi negatiivinen maailma, tosi monella tapaa. Ja mä en ole poliitikko, mä en halua olla poliitikko. Et mä oon ennen kaikkea niin kuin havainnoija, semmoinen niin kuin hiljainen havainnoija ja sitten analysoija. Ja mä tykkään puhua mun havainnoista ja mun kokemuksista ja mä tykkään kirjoittaa niistä. Ja vastaavasti taas mä tykkään kuulla muiden kokemuksia. Ja toi oli niin kuin se, että mitä mun blogi on aina ollut. Joten nyt mä haluan, että mun kanavasta tulee samanlainen. Et niin kuin mä sanoin, mä oon sairas ihminen. Mä oon psyykkisesti sairas ja mä oon fyysisesti sairas. Ja mä en halua jatkuvasti ympäröidä itseäni semmosilla asioilla, jotka niin vie multa energiaa. Vaan mä haluan ympäröidä itteni asioilla, jotka on voimauttavia ja eheyttäviä ja jotka antaa mulle energiaa. Mä nyt oon aina ollut semmoinen, että mä aina välillä saatan sanoa hyvinkin terävästi tai niin kuin hyvinkin terävästi kritisoida asioita. Et mulla on tietyissä asioissa hyvinkin voimakkaat mielipiteet ja mä en niin kuin pelkää esittää niitä mun mielipiteitä. Mutta mulla on loppupeleissä hyvin harvoista asioista voimakkaita mielipiteitä. Et nyt jotenkin tää kanava on viime aikoina niin kuin luisunut semmoiseksi, että tää on niin kuin vaan keskittynyt nyt niihin asioihin, joista mulla on voimakkaat mielipiteitä. Ja kun oikeestihan mä oon niin kuin
mikähän se oikea sana on, kun mä en tykkää sanasta suvaitsevainen. Se on jotenkin niin kieroutunut nykyään sen sanan sisältä. Siis mä oon niin kuin... No, nyt mä en keksi sopivaa sanaa. Mutta niin, pointti on se, että mulla on niin kuin voimakkaita mielipiteitä hyvin harvoista asioista. Ja sen sijaan, että mä elämässäni keskittyisin vaan niin kuin kritisoimaan asioita tai luomaan vastakkainasettelua, niin mä haluan keskittyä vaan havainnoimaan ja kokemaan. Ja mä haluan puhua mun havainnoista ja mun kokemuksista. Ja mä haluan puhua asioista, jotka on mulle tärkeitä. Niin kuin nimenomaan tärkeitä semmosella ei-kritisoivalla tavalla. Et mä oon kuitenkin niin kuin... Mulla on elämässä paljon asioita, jotka on mulle tärkeitä. Mulla on paljon harrastuksia, mulla on paljon kiinnostuksen kohteita. Et mä haluan niin tehdä mun kanavasta nyt niin kuin niihin keskittyvän. Elikkä, no, mä aion siis lähitulevaisuudessa nyt vaihtaa mun kanavan nimen ja myöskin sen ulkoasun. Eli te ette enää tulevaisuudessa löydä mun kanavaa nimellä Karva Kasa Koira Kaveri, vaan mä haluan yhtenäistää mun blogin ja mun kanavan sisällön. Mutta, no, ei mulla muuta. Hyvää lauantain jatkoa kaikille.